Robin on oikealla puolella hyökkääjänä. Kauhea drive päälle. Kaasu pohjaa ja maalia kohti. Missä odottaa jo innokkaana Känsäkoski Aleksi? Eikö niin? Siinä. Että voi että kun sais pallon, niin mä räppäisin heti. Ja sä oot se piikki siellä. Sun ei tarvit tulla sieltä alas, vaikka ne saa pallon. Elikkä sä oot siellä valmiina. Jotenkin yritetään toimittaa, jos ei muuta, niin otetaan taksia ja pistetään pallo sen kyytiin. Okei, 1, 2, 3. Hienoa pojat. Tämä on viimeinen peli. Nyt vasta kaikki loput tehot laittaa sitten kökkiin. Vaikka tämä nilkka menee rikki, Okay, we get the ball down. Let's get it out wide to a right man. Get the ball up the line. Take them on. See what they're made of. Be confident in yourself, guys. Alright? Be confident. Kieran, Fido, get the ball by them and take them on. He's can run. He's a quick. He's a gifted boy. Be confident. And again, let's test the goalkeeper. Jokainen muistaa oman tehtävät. Ollaanko herätty? Joo. Pekka hoitaa maalin. Niko hoitaa keskialueen. Pitää palloa. minä hoidan vastustaa. Joo. No niin. Ollaanko me herätty? Pitäkää hauskaa. No niin. Vi ändrar om lite för att vi ska få lite mer tryck upp i anfallet. Nu har man varit ganska ensam upp i anfallet. Det är som vi ändrar på. Istället för att vi har 3 där nere så är det bara 2 där nere. Nu ska rakt i bollen bara. Fundera inte utan rakt i bollen om ni är närmast. Rakt i bollen. Här ska vi ha idag som ska funka. Nummer H! Nummer B! B! Nummer K! K! Vad blir det? HVK! Hör inte! HVK! Japp, in på plan. Vi tar den här sidan. Ja. Ja kun niitä tulee niitä maalivahtia avauksia kummalta puolen hyvänsä, keskikentällä pelaajien on mentävä kiinni siihen vastustajan kaveriin. Älkää antako sitä 1-2 metrin etumatkaa valmiiksi. Siellä on todennäköisesti niin nopeita kimmoja vastassa, että jos te annatte sen niin metrin etumatkan, niin ne käyttää sen. Jenni, kylmäpäisyyttä enemmän vaan. Eilen jopa hårt. Jobba hårt, jobba hårt. Hårda inlägg bara som grund. Jep. Eva lähtee lujaa, Eva lähtee lujaa. Essikin. Kova tsemppi päälle. Parin tsemppi. Jobba hårt. Okei. Herätin. Semifinals. Ara li ens explicarà el què, jugarem a les 8. Vale? Jugarem aquí al camp d'allà. No hem jugat mai, ens hem d'adaptar i us adaptareu com esteu fent en tots moments. Vale, nois? Estem a tope? Som un crit per acabar o què? Vinga, sí? Vinga, va. A tope, i oblideu-vos dels errors de cara a porteria, no? I us en parlarem pràcticament. Ara passa que a la pissarra farem una porteria molt gran, vale? Aviam si molt gran la porteria. Ja ho ocupa un poc. Vamos? Ale, va. Som collonut! Sí! Som collonut! Sí! Som collonut! Sí, sí, sí! Visca pa, visca vi, visca madre, María, tuya, mía, toda aquí. ¡Pasa! Bien, chicos. No se lo he sentido yo ahora, chaval.